Tällä kertaa Riffi tarjoaa teille todellisen nostalgiapompin. Jälleen yhdessä vuosisadan suomalainen rock-yhtye. Ensi kertaa julkisuudessa sitten 80-luvun suurien päivien. Ja tietenkin Riffissä Dingo. Jee, yeah, tervetuloa. Ei, nyt on jonkun verran aikaa kulunut siitä, kun teidät on nähty kimpassa näin julkisuudessa. Saattaa olla on semmoinen pieni mahdollisuus, että kaikki ei muista teidän nimiä. Ketä te ootte? Mä oon Pepe. Keijo Kuu. Jonttuva. No niin joo, okei. Okay. Nyt vaan vielä. No saattaa olla, että joillakin televisiokatsojista tulee oikein kyynel silmää, kun näkee teidät, niin kuin, siis nostalgiasta tulee kyynel silmää. Joo, muutenkin voi saada. Miltä teistä itsestä tuntuu, niin kun tässä olette nyt rinta rinnan vierekkäin? Mua ainakin jännittää, kun Anna on tossa. Ai vitsi. Mä kyynelehdin sen takia, kun jätkä tulis. Outo. Tässä on vähän sitä havinaa kuitenkin, historiasiipiä havinaa ehkä jollain tavalla. Miten kauan on kulunut viimeisestä keikasta? Koska se oli oikein semmoinen kunnollinen yhteinen keikka? Siis oikein kunnon keikka? Niin. Koska me lopetettiin 7. lokakuuta 1986. Mihin se oikein päättyi? Mikä se syy oli, miksi Dingo loppui? Me oltiin puhki. Me mentiin tiettiin. Me ei jaksettu enää. Pääsuttiin hotellihuoneen, sit me pakattiin semmosia roudauslaatikoihin, missä oli valmiit hengitysreijät ja vietiin paikasta toiseen, eikä meillä ollut mitään yksityiselämää ja bla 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 bla. Sit huomattiin, että me ei enää jaksaa katsoa toisimme. Mitäs muut sanoo? Vaikka mä rakastan häntä sydämessä. Se on aivan selvä asia, mutta... Tuo oli aika tyhjentävästi sanottu. Me oltiin puhki. Me tehtiin periaatteessa niinku 400 keikkaa vuodessa. Ne on se aika hirveä määrä. Periaatteessa, että oli paljon niinku semmoisia rundeja, semmoisia rupeamia, me tehtiin 2 keikkaa päivässä, jopa 3 keikkaa päivässä. Et sen tietää, että jätkät nukkuu kitarat sylissä ja niinku sit tulee vaan roudarit ja kantaa niinku kalpalle. Teillä ei ollut mitään semmoisia kunnollisia taukoja siinä, hengitystaukoja? Paitsi silloin, kun jontut meni jalkapoikin. Niin se yleensä hässäkäs. Silloin oli pari kautta. Montas vuotta tuo oli toi teidän niinku semmonen huippu? Kausi. Paljonko siinä oli? 3 vuotta. Tosi intensiivistä touhua. Se oli joo, tosi intensiivistä. No onks totta, että olette tulossa takaisin? Studio, joo, tässä. Tässähän me ollaan. No kertokaa nyt, tää on kuitenkin asia, joka kiinnostaa paitsi meitä, niin ihan taatusti kaikkia. Tää on siis... Sanoks mä? Sanon sen. Me mennään varmaan siis treenikämpää soittelee. Omaksi iloksena mahdollisesti. Maija se Pave varmaan tulee mukaan soittelee ja katsotaan jotain uusia biisejä. Mutta sen enempää me ei ole sovittu, koska tämä kaikki perustuu niinku lähinnä siihen, että jos me löydetään niinku uusi musiikillinen inspiraatio, tehdä jotain uutta kamaa, niin sit voidaan puhua mahdollisesti uusista keikoista. Niin mikä on se kama, mikä ehkä sitten kiinnostaa nyt tehdä? Pop musiikki. Popparin elämä. Niin. En mä tiedä, se on musiikki on tärkein juttu, niinku jos ajatellaan semmoista tilannetta, että Dingo menisi lavalle uudelleen ja palaisi lavalle, niin siinä täytyisi olla yleisölle jotain uutta annettavaa, plus että siellä täytyisi olla myös visuaalisesti jotain hietsaa juttuja. Mikä oli sitten niinku Dingon sanoma? Mikä teillä oli toiminta-ajatuksena? Toiminta-ajatuksena? Hyvä fiilis, rakkaus, romantiikka ainakin. Joo. Sitten kun monet psykologit ja professorit on analysoinut niin juttuja jälkeenpäin tehty näytelmiä, esitelmiä, niin sitten tuli myös siis sillä lailla, että erotiikka ja sukupuoli voi käyttää kauniisti, että voi rakastella taas, ettei se ole rumaa vaan sukupuoli. Niin Pelle Miljonahan lanseerasi, että mä tahdon rakastella sinua ensimmäistä kertaa suomalaisesti tässä, ja Pelle se on monta kertaa sitten. Mutta joka tapauksessa... Me oltiin sydämen asialla. Mutta en mä siis... Anna kysyi vissiin jotain niin ylipäätänsä siitä jutusta tai mihin se perustuu. Kyllä se siis Dingon kohdalta perustui siihen melkein, voi sanoa 100-prosenttisesti, että Dingo oli bändi, joka eli yleisölle ja yleisö eli bändille. Elikkä tavallaan syntyi just silloin siihen aikaan symbioosi.
Oliko se juuri se bändin menestymisen syy? Mä veikkaan, että se oli, koska se oli kyllä niinku totaalista antamista bändin laina. Niin kun me ei oltiin sit kuin rikki tai huonossa kunnossa vaan tai mitä vaan, niin se oli kuitenkin se, että kun lauteen noustaan, niin kaikki annetaan. Et niinku, et piirukaan jäänet niinku periksi. Jos me ajatellaan esimerkiksi tätä teidän niinku yksityiselämää ja henkilöinä, teitä ihan yksityishenkilöinä ja sitten taiteilijoina, niin mikä oli vaikeeta tuossa ajassa, Dingon ajassa? Tietysti se oli hienoa aikaa, mutta mikä siinä oli niinku vaikeeta teille? Vaikeinta oli varmasti se, että yksinkertaisten asioiden tekeminen, niinku vessassa käyminen, saattoi olla joskus hankalaa. Tai sanotaanko näin, että vaikein mun mielestä oli niinku siis pelkästään yksityiselämä oli vaikeinta, ei semmoista ollut. Se oli niin kuin sä olit sitä koko ajan. Joo. Ei sulla ollut mitään semmoista niin kotielämää. Olis teidän kotiosoitteet tiedossa kaikille ja... En mä tiedä kaikille, mutta kyllä ne aika hyvin oli tiedossa. Niin. Kyllä se oli, vaikka meillä oli, niin kuin, kun mekin asuttiin Pepe kanssa semmoisen rivitalossa, niin vaikka me oltiin Rundilakin, niin... Samassa kämpästä asuttiin. Niin toi, siinä oli teltoilla, kun se oli pieni metsikkö edes, siinä oli monta kertaa täynnä teltta ja se metsikkö. Oi, siinä oli niin kuin porukkaa, siinä suoraan ikkunoiden alla. Joo, meillä asui yläkerrassa, oli niin kuin... Oli huonoimmillaan, me yläkerrassa asui, siinä pääsin nullakolla, niin asui 60 ihmistä. Parhaimmillaan, mä muistan, poliisi ilmoitti, siellä oli 6500 ihmistä. Oli niinku pakkautunut kaikki, niinku oli kaikki kuutet ja ruuat mukana. Ja sit joku hermostunut naapuri vaan niinku sit oli soittanut, että ei jumalauta, että siellä on ainakin yli 500 ihmistä. Niinku nukkuu yläpuolella. Sit mä muistan, poliisit tulee ja sit niinku ensiapumiehet tulee. Ja koska ne niinku jengi ei halunnut lähteä, totta, eihän ne halunnut lähteä pois sieltä. Muistan, ne kannettiin niinku sillä lailla käsistä, siellä tuli niinku Woodstock-meininki. Niinku ne kannettiin sit siitä pihaa. Tekisittekö tänään jotain toisin? Siis tuosta, jos tätä aikaa ajatellaan. Vaihdettais laulaa. Ei tota mielestä kestä.